No niin, ladies and gentlemen. Me ollaan tässä nyt Suvin kanssa lähdössä luistelurataa. Oi saakeli. Tässä on alamäki. En tiedä näkyykö tässä. Me mennään siis, täällä on Hyvinkäällä sellainen luistelurata, mitä me ei ole koskaan aikaisemmin käyty kokeilemassa. Ja nyt me mennään. Anna mennä! Tää on hauskaa. Kato. Katsotaan miten mun käy. Kato. Ei saakeli. Tästä tuu nyt kyllä mitään. Ai. No niin. Tää alamäki on kyllä oikeesti paha. No ei mitään, katsotaan.